Joo, näkyy. Pieni niitä nimi. Joo, tästä vaan katso tällä lailla. Joo, ei kun haloot ne. Sillä lailla. Lyö kahtia sen. Tällä niin sytty. Hyviä puui. Tästä vaan tuot joku hyvä erää. Joo. Saapi hyvät erää tuot seuraavalla. Niin. Joo. Tai voihan ne panna polttaa tänäkin päivänä jo mitäpä nyt. Joo. Joo, se tulee kyllä tuota hyvät syttö. Joo. Joo, kylläpä se